Ehkä pari sanaa näistä kitaroista tässä välissä. Eli, mulla on tämmönen Charvelin EVH Art Series -kitara, jonka mä sain viime kesänä syntymäpäivälahjaksi täyttäessäni 40 vuotta. Ja mä vielä pari vuotta sitten en olisi ikinä voinut kuvitella soittavani julkisella paikalla kitaraa, missä on tämmönen floikka homma. Aina ollut semmonen aika vintage-henkinen mies ja pikemminkin Bixby mies, mutta kun mä sain tän kitaran, niin mä otin tän käteen ja sitten sen jälkeen tätä on ollut aika vaikea saada mun kädestä pois. Tykästyin tähän tosi paljon ja tää oli alun perin, tässä oli vaan pelkästään tää humppari. Tässä ei ollut jyrsitty näitä koluja ja tuota pleksiä tossa. Mutta mä halusin ruveta soittaa tätä keikolle ja mä tarvitsin silloin ton Kallamikin ja Lottosen Jussi sitten teki tähän tämmösen pienen kustomoinnin, että teki tässä vähän enemmän Frankenstratin näköisen, mutta kuten tuossa nyt Tuomaksella on tommonen ikään kuin autenttinen replikointi, että tossa on ihan vimpan päälle duunattu Frankenstrat. Kai Seppälän tää Aurora Guitarsista. Kitara pääarkkitehti. Siinä oli aika paljon säröä. Onks meillä vielä tää asiaa? Ei mitään asiaa alun perinkään. Länkkytetään vaan täällä.